Siis kaste, se tarkoittaa monille ihmisille, että se on kaikki, mitä me teemme tai meidän täytyy tehdä maailmassa, jos me haluamme olla pelastunut. Ja se ei ole kaikki, se on monia muita askelta, että me täytyy tehdä, mutta se on hyvä ensimmäinen askel. Eli se tarkoittaa sen aika-elämässämme, kun me näytimme Kristukselle ja Jumalalle, että me haluamme noudattaa heidän periaatteita ja evankeliumia. Ja me menemme kasteelle oikealla valtuudella, eli hänen palotettu pappiuden valtuudella, joka Joseph Smith, hän palatti noin 200 vuosi sitten, mutta se on maailmassa taas nyt. Ja se on tällä valtuudella, että jonkun ihminen kastettu. Ja kun se on tehty oikealla valtuudella, sitten sen jälkeen saadaan Pyhän Hengen lahja samalla valtuudella. Ja kun tämän kaksi askelta ovat tehty oikealla valtuudella, sitten se ovi taivaan ja Jumalan luokse on auki. Ja me olemme menneet takaisin hänen luokseen, kun me kuolemme. Ja jos me olemme tehneet parannusta ja niin edelleen. Mutta se kaste on sen ensimmäinen tärkein, sanotaan, askelta, jotta meidän täytyy tehdä, jos me haluamme elää onnellisuudessa tai onnellisuuksia. Ja se on siunannut elämääni hyvin paljon. Eli olen todella onnellisempi ja onnellisin kasteeni jälkeen sitten, kun mä olin ei kastettu.